Lankeleisi julkaisi ihan vastikään uuden sähköpyörämallin ja musta tuntuu, että tämä on varmaan yksi toivotuimmista sähköpyöristä, mitä mun kanavalla on ollut. Nimittäin mä oon saanut teiltä paljon kommentteja tonne mun videoiden alle, että monet teistä toivoisi nimenomaan jotain tämän tyylistä sähköpyörää. Ja tää on siis Lankeleisi MX600 Pro sähköpyörä, jonka siis Lankeleisi lähetti mulle testiin, mutta siitä huolimatta niin mä aion kyllä kertoa siis ihan mun rehelliset mielipiteet tästä sähköpyörästä, sen ominaisuuksista ja ylipäätänsä, että millainen hintalaatusuhde tässä on ja kannattaisiko sen ehkä mahdollisesti harkita tämmöistä sähköpyörää. Ja koodilla Lankeleisis BM sä saat ekstra 100 € alennusta tästä sähköpyörästä. Ja nimenomaan ostamalla tämän sähköpyörän tuolta videon kuvauksessa olevan linkin kautta, niin sä tuot tätä mun kanavaa ja oikeasti mä oon tosi kiitollinen siitä. Mutta aloitetaan saman tien siitä asiasta, että mikä tekee tästä sähköpyörästä niin kovin erikoisen. Ja se on nämä renkaat. Eli me ollaan nähty Kiinan sähköpyörissä todella paljon läskirenkaisia sähköpyöriä. Ja hyvin ymmärrettäen, niin löytyy paljon ihmisiä kuitenkin, jotka ei vaan tykkää siitä läskirenkaiden ulkonäöstä, kun ne on niin leveät ja paksut. Mutta siinä on myös ihan oikea syy, nimittäin se renkaan leveys vaikuttaa siihen ajotuntumaan ja mä itse asiassa ennen en tykännyt läskirenkaista. Nyt toki mä oon ajanut niin paljon niillä, niin mä oon myös tottunut siihen, vähän oppinut paremmin tuntemaan sitä, mutta siinä on silti edelleen se selkeä ero mun mielestä, mikä tulee teknisemmässä maastossa. Eli kun se rengas on niin leveä, niin sä et tunne oikein sitä polkua niin kovin hyvin siellä sun alla. Toisin kuin sitten näissä renkaissa, mitkä on itse asiassa nyt sitten 27,5 tuumaan kokoiset ja 2,4 tuumaa leveät renkaat, mitkä on varustettu tämmöisillä Maxixin kumeilla. Mutta jos mietitään vähän polkuajoa, niin meiltä tuolta takaa löytyy kuitenkin aika tehokas moottori. Ja tämä moottori, mikä sijaitsee täällä takarenkaassa, tarjoilee meille 1000 wattia piikkitehoa ja se on siis semmoinen 500 wattin jatkuva teho oleva moottori. Vääntöluku kyllä kieltämättä, mutta vähän mä petyin siihen ja kyllä se ehkä vähän pettikin. Tää on niinku 10-15 senttiä syvää puoliksi pakkaantunutta lunta, mutta pakko sanoa, että tässä tilanteessa niin ei perskuta. Vääntö. Missä on mun 60 Nm? Mutta se on vaan 45 Nm. Ja mä kyllä mietin, että okei, mä en silleen huomannut sitä väännön puutetta varsinaisesti tossa tämmöisillä lumisilla poluilla. Eilen toissapäivänä aurattu polku, missä on asfaltti alla. Niin kyllähän tähän menee ihan kevyesti. Ja vauhtiakin saa tosi nopeasti, että hyvältähän se tuntuu. Mutta kyllä mä sen sanon, että jos sulla on enemmän elopainoa, sulla on jotain tavaraa tässä tarakalla, niin mahdollisesti harkitsisin jotain toista pyörää, tai sitten jos sä oot vähän taitavampi käsistäsi, niin uuden moottorin ohjaimen vaihto, niin saat vähän lisää piikkitehoa täältä moottorista sitten irti. Ja itse asiassa ne on saanut nyt 6 kilogrammaa leikattua tästä sähköpyörän painosta pois, mikä oikeasti tuntuu aika merkittävältä, nimenomaan verrattuna siihen Lankeleisi MG600 Plussaan, mikä on niin kuin hyvin samalla tavalla varustettu sähköpyörä, mikä on todella hyvä juttu, koska sehän tarkoittaa, että meillä löytyy vääntösensori täältä. Ja vääntösensori tiivistettynä siis tarkoittaa sitä, että sulla on täysin luonnollinen polinavustus. Eli siis se vaan oikeasti tuntuu, että sä saat supervoimat sun jalkoihin ja se on niinku tuolta moottorit kuitenkin tulee 1000 wattia piikkitehoa, niin sulla on yhtäkkiä 1000 wattia lisää voimaa, mikä on ihan uskomattoman hieno tunne. Eli siis tää on aika lailla hyvin samankaltainen. Mä sanoisin, että se on pitkälti verrattavissa niihin, mitä noissa suomalaisissa sähköpyöräliikkeissä löytyy niin kuin keskiömoottorisissa sähköpyörissä se avustustuntuma. Ja niillä kuitenkin on hintaa aika lailla tuplasti enemmän kuin tällä sähköpyörällä. Ja siis hintaahan tällä sähköpyörällä on vaan itse asiassa 1700 €, kun sä hyödynnät sitä koodia Lankeleisis BM. Ja siis jos me niinku mietitään, niin
akun kokohan on todella tärkeässä osassa sähköpyörän hintaa, mutta siitä huolimatta, vaikka me tullaan niinku aika budjettiluokassa, niin meiltä löytyy massiivisen kokoinen 48 voltin 20 amperitunnin kokoinen akku. Eli tää siis tarjoaa niinku 936 wattituntia akkukapasiteettia, mikä on todella paljon. Eli sä voisit kyllä ehdottomasti varmaan saada semmoinen niin 100 kilometriä suurin piirtein toimintasadetta, jossa nimenomaan pojat mukana. Mutta sun ei kyllä tarvii aina polkea mukana. Kirkkaan LCD-näytön vierestä löytyisi sopiva paikka peukalokaasulle, mikä tulee paketin mukana. Eli tosiaan sä voit asentaa sen. Mä en ole asentanut nyt sitä, koska mä oon tykännyt niin paljon tosta vääntösensorin ajotuntumasta. Mutta tosiaan sen voi asentaa ja se kyllä on siis ihan laillista käyttää sitä. Sä voit käyttää tätä kuin mopoa konsanaan ja ajella sillä 25 kilometriä tunnissa, mihin tää sähköpyörä on vakiona rajoitettu. Mutta siitä huolimatta, niin tosiaan tämä sähköpyörä vaatii kyllä tieliikennevakuutuksen. Eli se on se L1E-A-ajoneuvoluokka. Ja se maksaa IFFillä noin 80 € vuodessa. Syyhän siihen on tosiaan, koska tämä sähköpyörän moottori on yli 250 wattia ja tämä sähköpyörä painaa yli 25 kilogrammaa. Mutta loppujen lopuksi se ei ole ihan hirveän paha kulu onneksi. Toivotaan, että ne ei nosta niitä hintoja, kuten niillä on vähän aina välillä tapana tehdä. Mutta jos sä jostain syystä haluaisit vaikka ajaa vähän kovempaa kuin 25 kilometriä tunnissa, niin täällä näytössä on piilotetut asetukset, eli sinne pääsee painamalla plussaa ja miinusta hetken pohjassa, ja siellä näkyy 01P, joka vilkkuu siinä, ja painamalla sitten plussasta 2 kertaa, niin sä pääset 03P-asetukseen. Ja tämä on nyt sitten se nopeusrajoitusasetus, mikä on piilotettu tänne. Eli siitä sitten, jos sä haluat säätää tätä johonkin korkeampaan lukuun, niin painamalla kerran iitä, niin sitten siinä alkaa vilkkua noin kilometrit tunnissa. Ja sitten sä voit rämpyttää sitä niin korkealle kuin sä haluut. Pyörän todennäköisin huippunopeus on siinä joku 45 kilometriä tunnissa. Ja sitten kun se on siinä nopeudessa, minkä sä haluat sen sähköpyörä rajoittaa, niin paina hetki iitä pohjassa ja sitten me palataan tähän vakionäyttöön ja silloin se nopeusasetus on astunut voimaan. Jos sä haluat palata takaisin vaikka siihen 25 tai johonkin muuhun kilometrin nopeuteen, niin teet toi sama juttu vaan sitten uudestaan. Mutta nyt kun me ollaan tässä tangossa, niin puhutaan samalla näistä jarruista. Eli meillä on Dy Islandin jarrut. Nämähän on siis aika tämmöiset suhteellisen yleiset Kiinan sähköpyörissä, mutta todettu varsin luotettavaksi. Ja sitten näähän on nyt paritettu 180 mm levyjarruilla ja sitten näihin myös onneksi käy siis ihan nämä siis Shimanon palat, mikä tekee tosiaan varaosien ja muiden, tai no varapalojen löytämisestä tosi helppoa. Mikä on mun mielestä tosi kiva, että ei tarvitse alkaa telaa näitä Dy Islandin omia paloja, koska niitä on vähän vaikea välillä löytää. Ja Shimanon palat vaan on yksinkertaisesti paremmat, joten mä suosittelen kyllä hommaamaan semmoset. Mutta täältä löytyy sitten jousi, kuten te täältä näette, niin itse asiassa 120 mm löytyy jousitusta täältä edestä. Ja tässä on tämmöinen niinku säätövipu, mitä sä saat niinku säädettyä vähän sitä niinku omaan painoon sopivaksi. Ja sitten kuitenkin tää on varustettu 34 mm liukuputkilla, kuten toi numero tuossa meille vähän antaa viittaa siihen. No se ainakin kertoo mulle siitä vähän, että ei ole ainakaan ihan kovin ohuet putket ja ehkä mahdollisesti vähän kestävyyttä tulee lisää, mutta tässä on mulle ehkä se, että koska tämä on Kiinakeula, niin se voi olla oikeasti, että valitettavasti voi olla halvempaa ostaa kokonaan uusi keula kuin esimerkiksi huoltaa tätä keulaa, koska Suomessa keulahuollot on todella kalliita. Niin esimerkiksi vaikka jonkun käytetyn RockShoxin keulan ostaminen tuolta, oliko se Fillaritorista esimerkiksi, niin voi olla tosi kannattava diili. Ja RockShoxien huolto taas niin kuin esimerkiksi itse on aika hyvin mahdollista. Foxy ei, mun mielestä niissä oli kaikki erikoistyökaluja, niin niitä ei kannata oikein harkita. Mutta esimerkiksi just joku RockShox voisi olla ihan hyvä vaihtoehto tämmöiseen sähköpyörään sitten kun tämä jousitus antaa periksi. Mutta kyllä mä uskon, että sillä varmasti ainakin 5000 kilometriä ajelee ihan mukavasti. Kannattaa sinne vähän laittaa noihin Stefoihin rasvoja silleen, että ei ainakaan turhan aikaisin mene vaihtoon se jousitus.
Niin, ja no, aurinko alkaa näköjään laskea tuossa, niin käydään nopeasti nämä loput spekseistä vielä läpi, niin lähdetään vähän ajelemaan ja fiilistelemään ylipäätään tätä sähköpyörää. Eli takalta löytyy tarakka, joka kestää noin 40 kilogrammaa, ainakin mun omien testien mukaan, ja sitten löytyy integroitu taka- ja etuvalo, jotka ottaa virtansa suoraan tuolta sähköpyörän akulta. Sitten löytyy myös täyskattavat muoviset lokasuojat, tosi kiva lisä oikeasti tulla vakiona mukana. Ja sitten, ai niin, täällähän on toi altusvaihtaja, se on niinku Shimanolta nimenomaan, soveltuu tämmöiseen niinku perustyömatka-ajeluun, joihinkin polkuajeluihin, ja no, ehkä ei kaikista jyrkimpiin ja hitaimpiin ajoihin, mutta sitten sulla on kuitenkin se peukalokaasumahdollisuus, millä sä voit sitten nimenomaan kompensoida sitä vaihteiden vähyyttä, mutta kuitenkin se on ihan hyvä. Ja ehkä viimeisenä asiana nyt musta tuntuu, että onkin tää laturi. Eli siis tää akku lataantuu 6,5 tunnissa, koska se on 3 ampeerin laturi. Joten lähdetään vähän fiilistelemään, että millainen sähköpyörä tää oikein on ja voisinko mä oikeasti suositella tätä? Joo, kyllä se on mun mielestä aika selkeää nyt on näiden ajojen jo perusteella, että jos sulla on tämän tyylistä maastoa, missä on niinku yhtään, jos sä tiedät, että sulla käy auramiehet siellä niinku aina välillä ja ei saada märkää semmoista vaikeat lunta, niin sitten täällä kyllä pääsee ihan helposti, mutta joo, toi jäätynyt lumi kyllä ehdottomasti hidastaa tätä pyörää tosi paljon, mutta no, mä vähän mietin just sitä, että kuinka moni teistä niinku ajelee tommosia polkuja. Että varmaan tuntuu, että jos semmosia polkuja menee, niin sitten voi olla, että on jo semmoista sähköpyörä- tai pyöräilyharrastuspaloa sydämessä, että on jo vähän valmiimpi satsaamaan enemmän siihen fillariinsa, joka sitten on ehkä kykenevämpi myös noilla reiteillä. Että mä nyt haluan vaan selvittää, että mihin tää oikein kykenee. Mä oon niin pitkään ajanut tommosilla täysjousitetuilla pyörillä, niin nyt kun on pelkkä etujousitus, niin kyllä se vähän jättää kyllä sitä kaipaamaan, mutta se on vaan ehkä enemmän, se on niinku tottumuskysymys, koska mä muistan, että silloin kun oli toi ensimmäinen sähköpyörä, niin kyllä mä silvetelin ihan missä vaan. Ja, mutta ehdottomasti sit kun saa nää tottumusasiat pois mielestä, niin vaan keskittyy siihen itse ajamiseen. Kyllä se sitten menee tosi mukavasti. Jopa tämmöisessä Suomen talvessakin, mikä kuitenkin ei nää niinku ei kyllä kaikki Kiinapyörät ole ihan siihen suunniteltu kuitenkaan. Joo, kyllä tommonen pieni poikkeaminen tossa auran jättämiltä kinoksilta niin onnistuu ihan hyvin. Kyllä tää nyt kieltämättä aika kivalta tuntuu. Tää nyt on niinku, jos katsoo tätä tien kuntoa, en tiedä miten se välittyy kameralla, mutta tämmöstä pakkaantunutta sohjolunta, minkä alla on pieni kerros jäätä, niin tämähän on niinku aika lailla pääkaupunkiseudun talvi, niin tämmöisessä tää kyllä menee ihan siis todella kevyesti. Ja kun on noin 27,5 tuuman kokoiset renkaat, niin kyllähän ne sit niinku menee kans töyssyjenkin yli aika kepeästi. Toki 26 tuuman läskirenkaatkin on jo aika samaa tuumakokoa loppujen lopuksi. Mutta kyllä mä voisin itse nähdä ajavan tällä talvella töihin ihan helposti. Talvella kyllä toi jousitus vähän kohmentuu. Musta tuntuu, että siellä on varmaan semmoset mönjät sisällä, mitkä kyllä tälle pakkassäillä ei oo enää kovin juoksevia. Että sekin voi olla semmonen, mitä voi miettiä, että jos niitä haluaa alkaa availemaan. Mä kyllä muistuttaisin kans siitä, että ei oikeesti kannata
Joo, mä kyllä muistutaisin siitä, että jos sä tämmöstä Kiinan sähköpyörää aiot ostaa, niin oon valmis sitten vaihtelemaan niitä osia, koska ei välttämättä semmoista paikallista huoltoa näille ei aina oo. Kaikki sähköpyörähuollot ei ota, tai peruspolkupyörähuollot ei ota tämmösiä. Niin. Siitä se mun mielestä se halpa hinta pohjautuu myös ylipäätänsä siihen, että sä oot itse kykenevä huoltamaan pyöriäsi. Jos sä et oo kykenevä, niin silloin sähköpyörän omistaminen voi olla vähän jopa kyseenalaista, kun hinnat huolloilla voi olla aika kalliita, varsinkin jos sä ajat yhtään enempää. Mä en tiedä montako huoltoa mulla esimerkiksi pitäisi olla vuodessa, jos mä ite en niitä huolta. Musta tuntuu, että pitäisi olla varmaan 6, 8, 10, en tiedä. Jos aina veisi vaan paikalliseen pyörähuoltoon. Et siinä kyllä, jos jokaisesta multa pyydettäisiin noin 60–150 euroa, niin kyllä siinä vuosikulut alkaa nousee pyörällä aika paljon, että ne on semmosia asioita, mitä kannattaa miettiä. Ai että, nyt tää niinku alkaa mennä tosi hyvin, kun alkaa tottua tähän. Kyllä tää antaa vähän sitä käsitystä, että talvipolut, tässä on niinku hiekkapohja täällä alla. Et kyllä talvipolut täällä tuntuu kivalta, jos ne on semmosia tampattuja. Ja semmonen, ehkä tässä, kyllä mä tässä niinku saan semmosia pahoja muistoja just siihen mun ensimmäisen sähköpyörään, että kuinka kivaa tavallaan se on ollut se talvella neppailu myös semmosella vähän heikkotehoisemmallakin sähköpyörällä, että ja kapeampi renkaisella. Kyllä siinä niinku saa ne samat ilot, ehkä vähän enemmän jännitystäkin jopa tulee niihin. Ja se muuttuu ehkä nopeammin semmoiseksi urheilun puoleksi, mitkä ei nyt aina ole silleen välttämättä, mitä ehkä itse haen sähköpyörillä, mutta joskus ne on sitten semmosia ihan hyviä fiiliksiä, mitä sieltä tulee, kun pääsee oikein kunnolla hikoilemaan ja pyöräilemään ihan täysin. Ei voi mitään sanoa, kyllä mulla vähän väkisin tulee kyllä hymy suupieliin tästä ajotuntumasta erityisesti. Tuntuu aika kevyeltä, helpolta tehdä erilaisia väistöliikkeitä tai sitten just jos maastossa ajelee, niin kyllä. No niin, nyt sitten tänne. Vihdoin ja viimein. Oh. Kieltämättä, nyt on hauskaa. Tämmöstä pitkää matkaa mä kyllä tykkään pyöräillä tämmöisissä olotiloissa, maisemissa ja tämmöisellä pyörällä isolla akulla. Siis tää on ihan uskomatonta. Tässä on niinku melkein tuplasti isompi akku kuin mun ensimmäisessä sähköpyörässä ja hintaa on vähemmän. Et se on kyllä ihan uskomatonta, kuinka paljon nää on kehittynyt niinkin lyhyessä ajassa. Ai vitsi. Ihan omilla voimillakin menee, ei herranjestas. Melkein 30 mittarissa. Wow, ja siitä läpi. Ai, kyllä mä sanon. Hyvältä tuntuu. Mulla on ehkä oletettavasti vähemmän tästä pyörästä sanottavaa, kun mä oon jotenkin ajatellut, että mulla alkaa täältä virtaamaan kaikenlaista, mutta itse asiassa tää pyörä on niin helppo lähestyttävä, että ei välttämättä jätä hirveästi
keskustelun aihetta edes, että on niin simppeliä vaan hyppää kyytiä ja lähteä polkeen, kun polkeminen on täysin luonnollista. Vaihteisto skulaa, jarrut skulaa, pyöräasento on mulle mukava. Niin mitäpä tässä? Kyllä elämä on helppoa kyllä. Okei, eli mä laitan tuossa lankeleisille tosiaan viestiä ton ensitestin jälkeen ja mä vähän marmatin siitä, että ei siinä nyt oikein ollut ihan niin paljon vääntöä, mitä mä alun perin ehkä olin ajatellut, koska heti kun tämän pyörän vie tonne yhtään syvempään lumeen tai jos on enemmän painoa päällä tai vaikka joku maastopätkää, niin kyllä siellä alkaa aika nopeasti huomaa sen, että no, mä oon ajanut niin pitkään sähköpyörillä, että mun perspektiivi on silleen muuttunut pyöräilyn ylipäätänsä, että mä uskon, että tää pyörä kyllä tuntuu varmasti semmoiselta ihmiselle, joka ei oo sähköpyörillä ajanut, niin tää tuntuu kyllä ihan riittoisalta. Mutta ihmiselle, joka on pidempään sähköpyörillä ajanut, niin kyllä tässä tulee semmosia tilanteita, missä mä kaipaisin ekstra vääntöä, mutta kuten Lankeleis vähän niinku siinä viesteissä sanoi mulle, niin kyllä ne vähän vihjaili, että ei oikein tää pyörä välttämättä niinku sovellu semmoseen maastopyöräilykäyttöön. Et se on enemmän ehdottomasti niinku tämmöseen, missä mä just nyt nimenomaan onkin. Eli kaupunkiympäristö on auratut tiet ja muuta semmoista. Niin täällä toi vääntö, joka nyt ei ole päätä huimaava, niin on silti ihan riittävä. Ja erityisesti tää muistuttaa mua tosi paljon tosta Boschin Performance Linein moottorista. Ne on niitä vähän vanhempia, eli ei ole varmaan kaikille niitä tuttuja. Mutta nimenomaan toi alkuvääntö, miten se tulee, se on tosi pehmeä, se on aika miellyttävä. Saavutetaan toi 25 kilometrin tuntinopeus nopeasti kuitenkin. Ja erityisesti nopeuden ylläpito, kuten näkyy, niin myös yli ton 25 kilometrin tuntinopeuden saavuttaminen polkuavustuksella on ihan realistista, eli se ei nyt tosiaan avusta sähköllä, vaan se on niinku ihan omilla jalkavoimilla. Ja kyllä se tuntuukin aika lailla siltä, että tulee vähän vedetty. Kuten mä oon sanonut monissa muissa mun videoissa, niin mä oon paljon suositellut sitä Lankeleis MG600 Plussaa, mikä on hyvin samankaltainen kuin tää, eli ei oo takajousitusta, on vaan etujousitus ja samankokoinen akku. Niin tää on nyt sit kevyempi vaan ja justiin nämä renkaat, niin musta tuntuu, että tää on helpommin lähestyttävä versio kuin se MG600 Plussa, koska se on niin iso pyörä, siinä on vaan niin paljon pyörää ylipäätänsä, niin jotenkin sen ohjaaminen ja kaikki muu semmonen ei muistuta ihan niin paljon enää peruspolkupyöräilyä. Vaikka siinä onkin se vääntösensori, niin siinä on semmonen oma ajofiiliksensä ihan kokonaan, koska sä ajat 36 kilogramman pyörällä, se on tosi painava, niin siitä ei vaan pääse mihinkään. Mut tää lähemmäs 30 kilogrammaa niin muistuttaa jo niin paljon ihan perus maastopyörän ajotuntumaa, että sen takia mun mielestä on helpommin lähestyttävä, helpommin ehkä voin suositella tätä nimenomaan. Ja oikeesti mä oon saanut täällä ihan oikeesti urheiltua, vaikka siinä on niin kun omat kaviaatinsa, että se vääntö ei oo niin hyvä, mutta se myös samaan aikaan, jos sä haet sitä semmoista lisää urheilun tuntua, mikä jotkut silti tykkää pyöräilystä nimenomaan siitä, että pääset oikeesti polkemaan, niin tää pyörä kyllä oikeesti tarjoaa sitä paljon ehkä helpommin kuin se MG600 Plussa, koska siinä taas on niin tehokas se moottori, että siitä voi ehkä enemmän verrata jopa semmoseen kätevään tapaan vaan liikkua töihin jostain siitä polkupyörän ja mopon välillä oleva hybridi. Niin tää muistuttaa mun mielestä merkittävästi enemmän kyllä ihan perus polkupyöräilyä ajotuntumaltaan, polinavustustuntumaltaan.
ehkä geometrialtakin ihan ylipäätänsä. Apua. Ja kuten mä sanoin, tää niinku tosi nopeasti kannustaa mua polkea yli ton nopeusmittarin. Et se on silleen kiva, että ne ei tuu hirveästi resistanssia oikeesti näistä renkaista. Ja kuten tuolla mun Discordissa, kannattaa liittyä sinne, jos sä kiinnostaa jutella sähköpyöristä tai musta sähköhärveleistä, kuten sähköpotkulaudoista, niin siellä ollaan käyty vähän läpi just sitä, että kuinka hirveän iso ero voi olla esimerkiksi jollain kiinalaisilla kumeilla, mitä noissa läskirenkaisissa pyörissä tulee, että niissä voi oikeasti olla yli 100 wattin ero, niin se vaikuttaa tosi paljon siihen, miten se pyörä käyttäytyy, miltä se tuntuu. Niin se, että nyt sä pääset niinku suoraan vaan hyppää siihen pyörän kyytiin ja se tuntuu täysin luonnolliselta, mikä on tosi siistiä. Paino on kyllä oikeasti aika kiva juttu, että ne on päättänyt leikata tähän malliin siitä aika paljonkin, että mä oon kyllä toivonut nimenomaan, että nämä Kiinan sähköpyörätkin kokeilis vähän tämmösiä kevyempiäkin sähköpyöriä. Ja eihän 30 kilogrammaa nyt mikään superkevyt oo, mutta nimenomaan tämmöisessä tavallaan sähköpyörässä ei sitä niinku painolla ei oo läheskään niin paljon merkitystä, mitä jollain luomupyörällä on. Että mun mielestä on vaan kiva nähdä lisää kilpailua tällä segmentillä, että tässä on kans tuntuu siinä painossa se, että sä pääset ehkä vähän helpommin nimenomaan jotenkin kanttareiden yli, voit vähän nostaa keulaa ja kaikkea muuta semmoista, että aavistuksen verran enemmän niinku ohjattavissa, mikä on mun mielestä niinku tosi siistiä. Jarruista sen verran, että siis nää Duismanin jarrut on kyllä ollut ihan hyvät, näissä ei oo mitään oikein kommentoitavaa edes, koska siis ne on niin tavallaan peruskauraa, että siis ne toimii, ne ajaa asiansa vallan hyvin, että yksi kiva bonushan näistä tietenkin on se, että tossa on tämmönen ruuvi, mitä periaatteessa mutteri, mikä toi tonkaan, niin säätämällä saat vaikutettua siihen, että milloin nuo jarrut puree suhteessa siihen, että kuinka paljon sä oot tuota kahvaa vetänyt sisäänpäin. Niin siitä mä tykkään kyllä. Ja samaan aikaan siis tuolla on tämmönen sensori, joka näyttää tuolla takana, että se jarrutat takana tulijoille. En mä tiedä, kattooks ihmiset oikeesti sitä, mutta joka tapauksessa semmonen ominaisuus kuitenkin on, mikä on ihan kiva olla. Semmonen ekstra turvajuttu. Jousitukset sen verran, että siis tämmöisessä kaupunkikäytössä tää on ihan vallan mainio, että siis se kyllä ottaa niinku iskui vastaan tossa, että jos tulee jotain kanttikirjoitusta ja muuta semmoista, niin siihen se on ihan riittävä. Enkä ole itse asiassa ihan kummemmin kaivannut tota täysjousitustakaan, että siis tässähän ei oo tuolla takana jousitusta ollenkaan, niin, ja ei oo läskirenkaitakaan, niin ei oo sitäkään pehmentämässä, niin suhteutettuna siihen, niin tää on ollut aika mukava ajella täällä kaupungeissa, et ei mitään niinku valittamista kyllä. Mulla on nyt ollut tää pyörä tämmösen kuukauden ajan testissä, niin vähän lisää feedbackia tosta moottorista. Eli vaikka se vääntöluku on silleen aika matala, niin silti tälleen tästä kun lähtee kiihdyttelemään, niin ei siinä kyllä kauaa meni, mulla on 25 mittarissa. Et siinä mielessä tämmöisellä tavallaan perusajossa, varsinkin jos sä enemmän ajat niinku kesäisin, että oikeastaan talvisin, niin ei tää oo kyllä mikään ongelma mun mielestä. Siinä on se, että tää on ehkä vähän urheilullisempi pyörä, että sulle tulee nimenomaan ehkä vähän enemmän itse poljettua. Paitsi, että jos sä vedät vitosavustuksella, niin toi kyllä avustaa sieltä mun mielestä niin tehokkaasti, että en mä oikein huomaa sitä väännön puutetta. Tässä on semmonen mielenkiintoinen juttu, että jos mä lähden ihan paikaltaan ja mä poljen hetken ja lopetan polkemisen, niin se tuntuu, että se moottori avustaa vielä hetken. Ja tämähän on siis tavallaan hyödyllinen juttu, niin kun se huomaa enemmän vielä tuossa vitosavustusmoodissa, mutta se on nimenomaan siitä, että jos sä lähdet niin mäkilähtöön, niin tavallaan se on tarkoitus, että se antaa sieltä kunnolla sitä tehoa, mutta tää on heikkous nimenomaan teknisemmässä maastossa. Mutta mä sanon myös sen, että sinne mun mielestä tää pyörä ei oikein ole tarkoitettu ollenkaan. Siinä mielessä se ei kyllä tule olemaan mikään ongelma. Ja just se, että siinä pitää niinku oikeasti laittaa niinku sitä voimaa alas, että sä huomaat sen eron. Ja mäkin oon testannut niin paljon sähköpyöriä, että mulle tavallaan tommoset asioiden huomaaminen tulee vähän melkein luonnostaankin, että on aika lailla osa mun työtä huomioida tämmöiset asiat. Joten mä ajattelin, että se nyt voi olla ihan hyvä asia, että kuitenkin tietää. Ja tää ei siis ole mitenkään spesifi ongelma.
niin kuin esimerkiksi tässä pyörässä, vaan se on ihan semmoinen asia, mitä mä oon huomannut kaikissa muissakin sähköpyörissä, mitä mä oon aika lailla testannut. Jopa semmosessa, missä on vääntösensori, esimerkiksi Boschit, Shimanot, Yamahat, nää, niin jos sä laitat sinne isoimman avustuksen ja sä lähdet niinku paikaltaan tai hitaista vauheista polkemaan tosi kovalla voimalla, niin silloin se yleensä avustaa vielä hetken sen jälkeen, kun sä oot lopettanut polkemisen. Toki nyt on ollut nämä uudet versiot näistä keskiömoottorisista, esimerkiksi Bosch Gen 5. Siinä on kyllä oikeesti aletaan olemaan jo semmoista niinku lähellä täydellisyyttä tietyssä mielessä siinä, että kuinka aktiivinen se moottori oikeasti voi olla. Mutta joka tapauksessa sen tyyliset pyörät, ne on niin paljon kalliimpia, että mä en oikein välttämättä usko, että hirveän monella on välttämättä järkeä edes ostaa semmoista sähköpyörää. Kun sit taas esimerkiksi tämmönen, tää on niin paljon halvempi, että sä saat ostettua niinku periaatteessa 2 tämmöistä pyörää yhden semmoisen hinnalla, niin siinä on semmonen juttu, että kaikilla ei budjetitään riitä. Ja just se, että jos sä hammaat tän johonkin työkäyttöön, niinku työmatka-ajoon ja semmoseen, niin onhan tää mun mielestä ajaa kaikki ne mahdolliset käyttötarkoitukset, mitä siinä kontekstissa tavallaan tulee vastaan. Käyt kaupassa, menet justiin töihin tai salille tai mitä nyt ikinä onkaan. Niin siihen ehdottomasti tää riittää vallan mainiosti. Eikä niinku jää mitenkään sellainen tunne edes, että vitsi, oispa ollut vielä vähän enemmän tehoa tai vitsi, oispa ollut vähän enemmän toimintasätettä tai jotain muuta semmoista. Että toimintasätettä puheen ollen, nyt kun mulla on tullut vähän enemmän kilometrejä, niin mä oon huomannut kyllä, että on ollut aika kovia pakkasia välillä. Niin tää on ollut silloin suurin piirtein varmaan 60 kilometriä, musta tuntuu, että se olisi ollut se toimintasäde. Mutta mä yleensä kyllä poljen isolla avustuksella, koska mulla on aika paha toi astma, niin mä tykkään kyllä oikeesti kans käyttää näiden sähköpyörien sähkövoimaa, joten siinä mielessä mulla ei ollut mitään valittamista tämän pyörän kanssa. No, nythän kysymys kuuluu, onko kapeammat renkaat paremmat? No ei, itse asiassa mun on pakko sanoa, että mulla on vähän ikävä tälleen talvikäytössä ehdottomasti oikeesti niitä leveämpiä läskirenkaita. Vaikka jotkut oli just jättänyt kommentteja sinne, että läskirenkaat on ihan tyhmiä, niin ei kyllä siis vitsi. Mun mielestä Suomessa, jos sä haluat talvella ajaa, niin läskirenkaat on niin älyttömän hyvät. Se pidon määrä, mitä sä saat suhteessa tähän, ja sä pääset asioiden yli rullaamaan. Nimenomaan, jos sä pyöräilet talvella, esimerkiksi töihin, niin se, että aurakoneet ei aina vaan ehdi just silloin auraamaan ennen kuin sun pitäisi lähteä töihin. Niin sit siinä tulee just se, että okei, no nyt mä joudun sit polkea tämmöisessä 10, 15, 20 senttiä syvässä lumessa. Ja kapeimmin renkailla se on tosi vaikeeta. Tai se on semmoista kunnon ihme säätöä, heiluttelua ja vaarana kaatua. Kun läskirenkaan se vaan menee läpi. Ei mitään ongelmia. Niin tossakin justiin mä olin yrittämässä jotain tietä, niin siinä oli semmoista sohjoa. Ja kyllä siinä meinasi heti vähän pito lähteä alta. Toki varmaan nappulanastat, esimerkiksi Schwalben Icebiker Pro auttaisi merkittävästi tähän, mutta ei se silti vie tuo sitä renkaan leveyttä yhtään sen enempää. Ei se anna lisää pitoa kuitenkaan loputtomiin asti, kun taas 2 kertaa melkein leveämpi läskirengas, niin kyllä taas toisaalta antaisi sitä. Mutta nimenomaan, jos sulla on enemmän tarkoituksena oikeasti vaan pyöräillä niin kuin kesäsin, niin tää ei ole edes oikein semmoinen keskustelu, mitä sun tarvitsee välttämättä miettiä. Ehkä enemmän nimenomaan keskittyä siihen, että riittääkö toimintasäde, onko sen pyörän huoltaminen helppoa, onko se halpaa se pyörän ylläpito. Ne on semmosia nimenomaan, mihin mä keskittyisin itse oikeesti. Ja siinä tää sähköpyörä on taas tosi hyvä. Eli nimenomaan helppo, halpa huoltaa, pitkä toimintasäde, kohtuullinen latausaika. Mä toivoisin nopeampaa latausaikaa silti. Mä toivoisin, että alettaisiin tuomaan jotain 5 tai 6-7 amperin latureita näin isokokoisiin akkuihin. Me vielä näissä Kiina-sähköpyörissä ei oikein olla haluttu lähteä siihen, että koska siinä on se latureiden hinnat nousee tosi nopeasti, siis siitä 3 amperin yli. Et ne melkein moninkertaistuu jopa, mikä on vähän hassua, mutta se jotenkin liittyy noihin sertifikaatteihin ja miten niitä haetaan ja kaikkea muut semmoista.
Ainakin tämmöisen käsityksen mä oon saanut, mutta se, että onko se oikein, niin on sit ihan eri juttu. Mutta joka tapauksessa mä voin antaa tälle erittäin vahvan lämpimän suosituksen kaupunkityömatkakäyttöön ja ajoittaisiin metsäpolkuihin, mutta ei turhan tekniseen käyttöön. Ja mä sanoisin, että jos sä oot alle 185 cm pitkä, että jos sä oot siinä 180 cm paikkeilla, niin tää voi olla just vähän siinä. Tää on mulle tosi hyvä. Mä oon 175 cm pitkä ja mulle tää tuntuu aivan passivilta koolta, joten vähän niinku uskon, että voi vielä vähän saada lisää tavallaan mikä se on, runkogeometria pituutta lisää tietysti mielessä, että nostamalla penkkiä ja mahdollisesti jotain riserbaaria tai vähän pidempää stemmiä, niin se saattaa muokkautumaan paremmin. Mutta just siinä alkaisin sitten harkitse justi, että pitäisikö hommaa joku Dukaway, esimerkiksi Dukaway Silvertip 8, niin siinä on esimerkiksi jo isompi kokoinen runko itsessään, missä soveltuu paljon paremmin esimerkiksi vaikka 185 cm. Paras optimikoko tälle sähköpyörälle on 170-178 cm välillä. Siinä välillä minusta tuntuu, että tämä on tosi hyvä ja varmasti sopii sulle, mutta siitä alle tai yli, niin musta tuntuu, että se tekee jonkinasteisia modifikaatioita. Painon puolesta, että jos sä painat periaatteessa, niin kuin musta tuntuu, että varmaan yli 100 kiloa, niin siis mä ehkä harkitsisin jotain toista pyörää nimenomaan, missä se alkuvääntöä, että sä oikeesti kans pääset kaikki mäet silleen mukavasti ja helposti yli. Se on vähän mitä mä pitäisin mielessä. Mut joo, tämmönen on Langelasi MX600 Pro. Jätä ihmeessä kommenttia, mä vastailen niihin erittäin mielelläni. Ja nähdään sit kans seuraavassa videossa. Laita kanavaa tilaukseen, niin et missaa tulevia sähköpyörävideoita. Se on moro!